Naisia tönnyt piksis. Tönnyt. Otetaan hetki. Otetaan hetki vaan istua. Joo, istuu vaan. Niin. Tönnyt naista selästä. Tikkurilla juna-asemalla. Ilkuportaassa. Sen jälkeen sä uhkaat tappaa hänet. Mä en uhkannut. Kyllä uhkasit. Mä en uhkannut. Heti kun hän menee autoon, Mä sä en tapat. uhkannut. Mä en uhkannut. Mitäs tommonen käytös on? Mä en uhkannut. Mitä sä odotat tollaisesta käytöksellä tapahtuu? Mä en oo uhkannut. No tönäisit kuitenkin. Miksi? Ja sanoit, että vitun huora isäsi nussia. En vittu. sanonut. Sanoit. En mä sano. Eikö sussa ole Pelkkää yhtäkään valetta, miestä? vittu. Niinkö myöntämään mitä sä teet? Yhtäkään miestä. Niin. Onko sussa yhtään miestä? Onks mulla yhtään Häh? miestä? Eiks ollut se, joka oli siellä? Olin. ylhäällä? Niin. Oliks se fresh, että sä 16-vuotiaasta pahoittaa? Onks Fressia Onks- tönästä 16-vuotiaan naista? Niin. Onks vittu fresh liikkeellistä muuta? Okei, mä rauhoitun. Voit katsoa mun käsit? Joo. Nyt vois ottaa kiinni tästä. Niin, pahantekoyrityksessä. Ja Mitä? Mä laitan käden vaan, laitan vyön kunnolla. mikä siinä on? Sä ei osata käyttää sitä. Vittu kun mun vyö haus pikku. Niin tippuu. Mikä siinä on? Tommonen perseli vaan jatkuu, jos sille ei tehdä mitään, Mitä ymmärrätkö mä sä? oon nyt tehnyt? No just mä sanoin, sä tönit naisia. Joo, Pikku minä vyön taas sen asemalla. vielä. Mietitään hetkinen. Mikä siinä on? Mistä sä oot kotoisin? Missä sä oot syntynyt? Marokosta. Missä? Marokosta. Niin. Sä olet tullut Suomeen. Onks tää kiitos Suomen kansalle? Mitä sun isäs tekis sulle, jos sä sais tietää, että sä oot aistellut tuolla naisia vittu räkin nimittäin? Töninen. Niin. Mitä mä räkkin aistellut? Onks toi sun kiitos? Onks mitä? Sä Et ite sut pahoin otetaan pitelit mua kyllä. Et sut otetaan Suomeen. Sä ite pahoin pitelit mua Niin. kyllä. Onks toi sun kiitos Suomen kansalle? Käyttänyt tolleen. Häh? Mitä? Onko? Rautu! Ai vittu! Mä rautu! Mikä sun nimi on? Raveta, please! Mä rukoilen! Ai vittu! Mä rukoilen! Ai vittu! Mä en voi kestä enää.